No mulla on tietysti aika erikoinen suhde olueeseen. Se on tavallaan niin kuin osittain koko elämä. Mä oon Mika Tuhkanen ja me ollaan Panimo-ravintola Biohuntersissa Porissa. Jos sitä voi sanoa harrastukseksi, niin myöskin niin kuin vapaa-ajalla nautin kyllä ollut tavallaan vallan mielelläni. Harrastuksesta lähtenyt tekee työtä ihan toisesta tuolta IT-maailmasta lähtöisin ja tota niin, jossain vaiheessa rupesi miettimään sitä, että voisiko sitä lähteä tekemään sitten tästä olut puolesta sitten niin kuin itselleen ammattia. Olutharrastus on alkanut joskus vuosia sitten, mutta mä olin aikaisemmin fine diningissa töissä, mutta et sitten se jotenkin se intohimo vei sitten olutravintola. Mä sanoisin, että aika niin kuin tiivis suhde olueeseen, että etenkin nyt se on tosi helppoa, kun sitä vyöryy uutta kamaa joka puolelta koko ajan. No, se oli 98, kun me aloitettiin, siis 17 vuotta aikaa, 18 vuotta aikaa. Silloin oli aika vaikea tapella niin kuin isojen merkkien kanssa. Silloin oikeastaan niin kuin alkoi se semmoinen ensimmäinen pienpanimon buumi siinä 90-luvun puolenvälin jälkeen. Silloin tuli niin paljon panimoita, että parhaimmillaan oli joku 50 pienpanimoa Suomessa. Ollut maailmassahan tämä craft beer on niin kuin räjähtänyt eri puolilla maailmaa. Silloin kun mä aloitin, se oli Amerikassa jo, Tanskassa ehkä ja pienemmissä määrin jossakin paikoissa, mutta nyt se on niin kuin joka puolella maailmaa, mitä yllättävimmissä maissa on tämä pienpanimo oluen nousu. Ihanaa nähdä, että kun innolla odottaa, että mistä panimosta, niin kuin pienpanimosta suomalaisesti kasvaa semmoinen niin kuin omalainen pieni instituutti. Osa jätkistä on, ja valitettavasti se on aika pitkälti jätkistä, niin on kyllä niin kuin, onnistunut niin kuin, jo heti niin kuin, luomaan niin kuin, todella vahvan brändin ja sen tasalaatuisuuden. Meidän kirjo on kasvanut kovasti kaupan hyllyllä ja Alkon hyllyllä, että se on ollut niin kuin, minkä mä ainakin havainnut. Ja tietysti muutamia trendejä tullut, että IPAT on nyt kova juttu ja Sauriikin varmaan on ja niin edelleen. Että kyllä niitä semmosia on tässä havainnut helpostikin, plus ylipäätään tämä niin kuin, boomin tulo Suomeen. Mä luulen, että suurin syy siihen on ollut se, että ihmiset on ruvennut ajattelemaan asioita vähän eri lailla. Että ne miettii että mitä ne pistää suuhunsa ja mitä ne ehkä niin kuin haluaa oikeasti, eikä vaan se, että ne menee kauppaan ja katsoo halvimman mahdollisen vaihtoehto. No jos ajatellaan, että se olisi vaikka pullo ollut, niin ensimmäisenä katson sitä, niin kuin sanotaan, että se on tuossa hyllyssä. Niin varmaan katsoo sitä etikettiä, niin pullomallia ja tämmöistä designia siellä. Monilla on niin kuin silleen, jos on rohkeita designia tälleen, niin se kiinnostus nousee heti enemmän. Sitten sen jälkeen varmaan ensimmäisenä kiinnostuu, mikä oluttyyli se on. Että jos on joku mielenkiintoinen uusi oluttyyli, vaikka Berliner Weiss, niin varmaan ne on ollut mulle nyt niin kuin tämän kesän juttu, että niitä mä oon kerännyt kaikilta, jotka tuottaa niitä ja pakko päässyt maistaa. Sillä, niin se on varmaan se jälkeen. Sitten sen jälkeen alkaa tulla ne muut niin kuin semmoset, niin kuin alkoholit, värit, maltaat, kumalat, jos niitä infoja on annettu siellä. Sillä. Sitten sen jälkeen, kun se kaataa lasiin, niin siitä niin kuin, ensimmäisenä just se, miten se kaatuu lasiin, millaiset värit tulee. Ja. Eli meillä on tämä oluen teo niin kuin ensimmäinen vaihe tässä lähtenyt just käyntiin, eli mäskäys. Eli meillä on nyt laitettu mäskäysastiaa täällä, meillä on maltaat siellä ja vettä ja me lähdetään tästä niin kun nostaa lämpötilaa koko ajan niin kun asteittain ylöspäin. Ja mitä me tässä tehdään, niin me irrotetaan sitten sokerit tuosta niin maltaista. Tuosta pääsee nyt hyvin näkemään, että, niin kun, että mitä siellä tapahtuu. Ja tämä ensimmäinen vaihe tässä, niin tosiaan mitä saadaan aikaa, niin on tämmöinen niin makea niin kun, mallasta ohravelli tästä näin ja siitähän meitä kiinnostaa erityisesti tosiaan niin kuin ne sokerit, jotka sitten me pystytään sitten käyttämään alkoholiksi ja hiilidioksidiksi tähän näin niin kuin meidän olueen. No tällä hetkellä tietysti suomalaiset pienpanimot, kun ei saa myydä suoraan panimolta ulos kuluttajalle tuotteitaan, niin se tietysti rajoittaa kovastikin
kovastikin sitä tekemistä. Nyt on hiukan tullut alkolta kädenojennusta, mutta se ei tietenkään riitä missään tapauksessa siihen, että meillä tulee turisteja Panimolle katsomaan meidän toimintaa, ja sen jälkeen kun ne kysyvät, mistä tätä saa ostaa, niin joko ei mistään tai sitten ok, että meillä on tässä nyt 3 lähialkoa. No hintojen kanssa tässä tapellaan oikeastaan. Se, että asiakkaalle tulee huomattavasti halvemmaksi ostaa joko Virosta tai kaupasta oluet sen sijaan, että juodaan ravintoloissa yleisissä valvotuissa tiloissa, niin se hinta hankaloittaa. Sekä että mä mielellään näkisin sen, että ravintolat saisi myydä mukaan. Tietysti byrokratiasta tulee aina kivoja kommervenkkejä, mutta niin koskaan ei ole sanottu ei. Että se on aina sellainen, että joo, tämä ei käy, mutta voitteko tehdä näin? Ja sitten katsotaan, joo, me tehdään sitten näin. Et, niin kun me ilmoitettiin, että tähän tilaan me haluttaisiin tehdä Panimo, niin siellä ei kukaan sanonut ei. Ja sellainen, että mun mielestä niin isoja ongelmia sillä tavalla niin ei ole oikeastaan ollut. Ja mä toivon, että ne mitä on niin suunniteltu, niin uudistukset niin ravintoloiden aukioloaikoihin ja ynnä muuta, niin ne ei mene läpi, koska sitten meillä on valtavan, siis missään maailmassa on niin koulutettua porukkaa kuin Suomessa, ja meillä on mieletön niin ammattitaito, että tosi moni jäisi työttömäksi niin siinä kohtaa. Ja se on tosi avoin, helppo lähestyä, ottaa helposti uudetkin tekijät mukaan, ja sille, ei ole semmoinen, niin kuin jossain monessa muussa skenessä, niin on liian semmoisia kuppikuntaisia. Että... Ja mun mielestä on kauhean kiva, että ihmiset tuntee toisensa, on tapahtumia. Piirit on niin sanotusti pienet, mutta mun mielestä aiheuttaa semmoista yhteistyötä ja kumppanuutta ja kaverijeesaamista, eli skenestä mä tykkään. No joo, kyllähän tää on niinku oikeastaan vähän semmonen ikään kuin kaveriporukka. Oli tosi kiva tulla mukaan tähän. Tyttö tulin tosiaan niinku ihan kokonaan olutmaailman ulkopuolelta. Vastaanotto on ollut tosi hyvä. Apu ja neuvoja saa joka paikasta. Kyllä tämä on niinku todellakin niinku yhteisö, että tavoite on kaikilla sitten sama, että me halutaan niinku tuoda hyvää olutta paremmin saataville, ja se, että, niinku, että joku toisen panimon hyvä olut käy kaupaksi, niin se auttaa sitten myöskin makubryyniä sitten siinä, että ihmiset haluaa ostaa, testata erilaisia oluita, ja sama menee sitten toisinpäin. Lotta Rytkönen, työskentelen Black Doorissa olutravintola Helsingissä. Jari Leinonen ja pyöritän Rekolan panimoa. Samson Kärvi, Ilbir Hytjo, pääpanija. Rasmus Suikki ja Brylog Helsingin ravintolapäällikkö.